virheistä. Siinä upea maali. Se oli upea maali. Oli se Mikaelilla. Ja jälleen soi maaliverkko. Tällä kertaa Jussi Huuskonen, numerolla 10 pelaava pelaaja. Takaisin Ruohomäelle. Mitä tekee Ruohomäki? Pistää pallon reppuun. Ja siellä on. Kyllä, Timo Urhonen. Siinä Toni Palaaho järjesti kyllä 1000 taalan, ellei peräti 1 000 000 taalan paikan. Ja sieltä hyvä tilanteeseen päättää ja Tomi Paksonen iskee 6. FBC-osuman. Muuten juonimassa muun muassa Jarmo Etelä-aho, jolle juuri nyt pallo, ja Etelä-aho tekee kauden 19 maalinsa. Jarmo Etelä-aho, salibändi. Ja mahdoton tehtävä TPS:llä enää edessä, sillä FBC tulee voittamaan tämän ottelun. Voittaa sen lopulta 9-6. Kymmentä vuotta turkulaista huippusalibändiä.